aivan turvallinen olo oli, kun sitä tehtiin. Ei pelottanut yhtään. No mutta se oli ihan hyvä kokemus, koska mä en ollut oikeasti tietoinen, miltä mun suu näyttää. Ja tuli kyllä sellaiset reaktiot, että sinne on pakko mennä sinne hammaslääkäriin. Niin kuin tästä kuvastakin itse ymmärtää jotain, että mitä on vialla. Tällä hetkellä juuri kun olen tarkastukseen menossa, niin tässä huomattiin heti tässä tarkastuksessa tuossa kuvauksessa, mikä tehtiin, että siellä onkin 2 alkavaa reikää. Et suosittelen lämpimästi. Siellä oli ihan miellyttävä olo ja se meni tosi nopeasti ja pystyi myös kysymään, että mistä on ja sai paperin ja ruksin siihen, missä oli paikka, jota pitäisi korjata. Eli ei se tuntunut oikeastaan miltään, se oli aika helppo. Hyvä tuntunut. Ei mitään. Todella vaivaton.